oli kyllä hyvä reaktio. RIP! Aamu se Mikki. Mutella. Vittu kassu, mitä helvettiä! Sä vaan vedätit mua nyt kusin turhaan vittu tuon saatana sun kanssa. Ihan No vittu olen vihannut kun tää saatana negri, ei jumalauta! Vittu! No vittu tää huudon. Vittu kassu, paljon sulla siellä Douglessa? Paljon vittu sulla siellä Douglessa? Vittu! Paljon vittuun! Vittu kun sun 45 €. No. No kun saatana vittu neekeri, ei jumalauta! Vittu, mun on pakko lähteä. Apua. Niin kassu, mitä helvettiä, paljon sulla on siellä Douglessa? Ei yhtään. Se kusetti sua tuplasti. Teillä ei oikeesti oo mitään siellä. Ai vittu, mun sydän hakkaa kovaa. Vittu sä oot kusipää äijä takaa ittees! Toivottavasti sä vittu kuolet jossakin saatanan kolarissa sen Detsin kanssa vittu. Ja kolari. Ei vittu sulla on se paska DTS vittu ja memejä lisää saatana. Voi vittu. Mä tuukas verve. Vittu en vois vetää tällä Redlinella saatana vettiä kun vittu 20 senttiä vajaa. Haista vittu! Onko sulla edes Douglessa mitään?